Mä löysin erään harrastuksen niin kuin tavallaan uudestaan. Ja se harrastus on retropelaaminen ja keräily samassa yhteydessä. Ja koneita on yli 700, pelejä yli 7000. Mulla on se ehkä, että kun mä pelaan sitä peliä, niin ei niinku ole tavallaan tässä maailmassa silloin menee vähän niin siihen lapsuuteen ihan kun pääsis takaisin. Sitten kun se pitää lopettaa se pelaa, niin voi, että ei mä oonkin tässä nyt. Kun mä käynnistän Spectra-videon, niin se on se sama fiilis kuin se oli silloin 84-85. Mut mikä se fiilis on, niin sitä on tosi vaikea. Siinä vaiheessa tuntuu, että tämä harrastus on mennyt vähän astetta isommalle levelille, että voidaan puhua ehkä enemmän jonkun asteen sairaudesta. Kyllä mä jos tapaisin jonkun samanikäisen kaverin, joka ei tunnista Sonicia tai Marioa, niin kyllä mä vähän miettisin, että onko tämä tynnyrissä kasvanut. Vaikka mun kokoelma palaisi, niin tietysti mut varmaan